Moi. Hello ihmiset, mä oon Elina ja nyt tässä videossa tulee mun syksy-arki-iltarutiini. Jep, eli mä nytteen tulin just tanssitunnilta, joka loppui 9.15, eli kello nytteen 10. Eli nytten tästä alkaa mun iltahommat. Joo, just mä tulin tanssista, mä oon aika hikinen, mä haluan suihkuun, mä haluan pestä meikit kans pois naamasta. Joten ihan aluksi mä menen suihkuun. Jees, nyt tuli käytyä suihkussa ja on jo paljon parempi ja tämmöinen raikkaampi fiilis. Ja sitten seuraavaksi, nyt mä oon ihan puhdas, niin mä pakkaan mun koulurepun kautta puran mun tämän päivän koulurepun. Mä unohin, että mulla oli sittenkin kassi eikä reppu, mutta otaks mä nyt repu vai kassin? Tuolla on mun reipas reppu. Tässä on sitten mun tää kassi. Mä otan varmaan tän kassin, tää on kyllä kiva. Eli mulla on huomenna mantsaa ja enkkua, niin ne kirjat otetaan. Ja joo, siinä mennään. Mä en tiedä, onko tää kuvakulma ihan paras, mutta nyt tää puhelin nojaa mun sängyn jalkaan, niin se on kai ihan fine. Mutta joo, meillä on siis huomenna semmoset oman kunnon mittausjuoksut, semmoset, onko se niinku 1,5 kilsaa, niin tota... Joo, niin muuten mua ei niinku yhtään, no en mä tiedä jännittäisi se, muuten mua ei yhtään niinku haittaisi se, mutta kun mä olin viime viikon kipeä, niin sit nyt mulla ei ole mikään niinku paras fyysinen olo, tai en ole missään parhaimmassa kunnossa hetkellä. Just koska siis, mä oon nyt tän viikon ottanut kanssa vähän easemmin, just niinku, että mä en oo käynyt salilla tällä viikolla. No en tiedä mikä viime viikolla, kun mä olin kipeä, mutta joo, nyt mä oon ottanut kanssa vähän easemmin niinku treeneisi tälleen, että sitten ei tule varmaan mikään paras tulos, mikä voisi tulla, mutta ei se haittaa mitään. Eikä toi kummiskaan niinku sinänsä tarkoita mitään tai silleen, että eikä se... Joo, te tiedätte mitä mä tarkoitan. Se on ihan fine, vaikka nyt se ei meniskään niin hyvin. Tulisi kirjat tonne ja sit mä otan vielä mun liikakamat. Nyt on käyty suihkussa ja pakattu kamat huomiselle, niin sitten vaan pestään hampaat ja tehdään skincare ja ollaan sitten valmiit menen nukkuun. Nyt kaikki hammasjutut on tehty ja sitten vaan skincare. Mun tää syksy aamurutiin iltarutiini. Sori, mä oon väsyttää. Tää mun syksyarki iltarutiini. Niin tää on itse asiassa aika lyhyt, koska mulla on just 3 kertaa viikossa toi tanssi. Ja kerran viikossa ratsastus ja ne kaikki on silleen niin kuin illalla. Niin sitten tota, mulla on yleensä just arkena silleen, en mä tuon aika myöhään kotiin, niin sit mä haluan vaan mahdollisimman pian nukkumaan, niin mä en tee kauheasti asioita illalla. Niin joo, niin tää on vähän lyhyt, mutta tää on mun iltarutiini. Ei se mitään. Mut uni on tosi tärkeetä, muistakaa tekin nukkuu. Noin, nyt mun skincare-jutut on myös valmiit ja tässä oli nyt mun iltarutiini nyt tälleen arkena. Ei ollut mitään sen ihmeellisempää,
me aika perus. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Ja kerro ihmeessä kommenteissa, että minkälaisia videoita sä haluaisit, että mä tekisin. Ja tekotat tää video, tilaa mun kanava, seuraa mun instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!